saatana, tuo nyppylä tuolla. Pientä kahvakaasua kääntää, pitäisi löytyä sinne ylös. Ja sieltä alas ja Mustameren rannalle. Joku tällainen suurin piirtein oli tämän päivän suunnitelma. Näin tehdään. Niin kuin meno. Ertina huit shemi kvardi krokinat kohta maro. Aba mit kharu shena bit ragarun da gavi kharo. Ita glita lalo da jan kako me deshet. Tunglita glita lalo da shen mi kvar kharu chem mzeo. Mets mi kvar kharu shen zgi kvar vara kero gar gavi tmoro. Kimmo, me ollaan oltu niin monella matkalla, että sä voit nojata taaksepäin ihan rauhassa. Pidä kiinni sen! Shena bidra garun da gavi kharoi taglida lalo da jan kako me deshet tuglida glida lalo da shen mi kvar kharo chemo mzeo mets mi kvar kharo shen ski kvar vara kero gar gavi tmoro to ik zau ida di tbilisia in di tuchi visalo to i taglida lalo da jan kako me deshet tuglida glida lalo da shen mi kvar kharo chemo mzeo. Se on ollut, se on lähtenyt ja kovasti on päässyt eteenpäin toi poika. Näinkin pienestä sängystä. Tänään aloitettiin offroadilla ja jatkettiin hyvin mutkikkaita teitä pitkin Georgian kaunista maata. Ja lopuksi tulimme tänne Stalinin kotikaupunkiin, syntymäkaupunkiin Goriin. Hieno mesta. Tänään ollaan yötä tämmössä perheomisteisessa majatalossa. Kasvattavat omia viinirypäille, tekevät oma viini, niitä vähän maistellaan. Shashlikki tirisee mangaalilla. Hieno ajopäivä, mahtavat kelit. Huomenna jatketaan.